Ja, taas. Yksi äskenkin. Sitten vähän työnnä mua, vaan niinku mene eteenpäin. Otan käskistä pois. Ai, koita niinku, koita mut saa sun sisäänkö? Joo. Okei. Hyvää uutta vuotta. Joo. Noin. Noin. You shall come with me. Voi päätä. Блять. Oi. Sai niin täyden. Oho. Lavakvar. Älkää respawnakko, mä tuun vielä siihen mukaan. Tää respawnasi automaattisesti. Moi Eemeli. Ja toppa.